Terve Pilikki! Onko sulla semmonen ongelma, että varsinkin kylminä päivinä niin kairasta tahtoo akku loppua? Eipä hätää. Meillä on nyt siihen ratkaisu. Porakinnassa, eli tämmönen suojapussi tehty eristävästä materiaalista. Laitetaan tähän kairan akun päälle. Kaikessa yksinkertaisuudessa. Suoja päälle, tarrat kiinni ja se on valmis käyttöön. Pidentää akun käyttöaikaa. Ja jos tästä haluaa vielä lisää saada irti, niin tää on pikkusen väliä. Tänne saa semmosen kädenlämmitin pussin laitettua sisälle. Ja se sitten entisestään pidentää tätä akun käyttöaikaa. Tästä on lisäksi myös semmonen hyöty, että tämähän on pehmeää materiaalia. Eli jos on kaira jossakin pulukassa tai ahkiossa, niin se sitten suojaa vähän kolinalta. Eli suojaa akkua myös ja pidentää sitä käyttöaikaa myös sitä kautta. Ei puhuta Pilikille.